ei mitään, ei mitään. Jes, jes. Ritari. Poikkaan kanssa vähän giliairille menossa. Tää on hieno. Eikö ookki? No tää on vitu nähty. Tää on se uus GoPro. Tää on se uus GoPro, joo. Kokeilla onks se vefitiivi. Linssikin kääntyy. Kokeilla. Näkee oman kauniin naamas. Näytä vähän. Miltä? No joo. On se on komea. Mä vielä meet jonnekin. You bring mushrooms? Oh no, man. Too much mushrooms. Too much mushrooms. Yeah, I've taken way too much. No, I'm okay. No more mushroom. Se vittu, mä en jaksa kävellä. Vähän uskomaton skeida. Vähän uskomaton skeida. Oltiin yöllä tuolla Sky Gardenissa ja vähän venähti se reissu taas. Niin se suurin osa tässä samoilla silmillä mennään. Mä uskallais näyttää mun silmiä. Paitakin on paskainen kuin mikä. Ohohoho. Pääsin kuivin jaloihin. Se on hienoa tää. No niin. Nyt me ruvettiin liikkua tässä. On hienoa täällä merenraalan poikan kanssa. On tosi siistiä maisema ja naiset on kauniita ja... Niin. Tuonne hemmon taakse jäi lompokki. Tuolla näkyy lompokin tulivuori, joka purkaa tietysti eilen iltana. Tuolla on tuonne giliairille menossa, joka niinku on tuolla joonon takana. Se on tää hienoa. Tää paikka on täynnä suomalaisia. Suomi on kyllä hyvin edustettuna täällä niinku kaikilla puolella balja ollut, että suuri osa on ollut suomalaisia tyyliin. Kakkosena tulee sitten Dutchit. Joo. Me tultiin tänne Gileelle nyt ja täällä on just tulivuori purkaantumassa. Ei täällä vaan tuolla Balin saarella. Jyrisee. Savun verho tulossa tänne suuntaan. En mä nyt tiedä, et uskoisko. Oho, vittu on sillä. Se on tää nyt hienoa, se on tää nyt aivan uskomattoman hienoa tämmönen niin elämä täällä saarella, jos täällä paistaa aurinko tolle ja aurinko laskee, vai aivan hieno juttu. Joo. Kyllähän sitä savua pukkaa. Vuori se siellä purkkaantuu. Me lähdetään tänään Gileeltä takaisin tonne Kutaalle. Se on 30 kilsan päässä tästä vuorista, niin päästään vähän lähempään näkee se, mutta siinä on semmoinenkin syy, että täällä Gileellä, niin täällä saattaa lähteä niinku Sirkesalon rannasta siinä vaiheessa. Toisaalta jostakin Sauli Niinistö kiipeisi tolppaan, niin se voisi onnistua selviytyä siitä.
On tää kyllä hienoa taas tässä vähän liikahtaa täältä Kilin saarilta takas tonne Kutalle. Mennään vähän kattoo paikallisia nähtävyyksiä tonne Kutan alueelle. Siellä on semmonen joku paikka nimeltään Sky Garden, jossa on kuulemma ilmasta viinaa. Tää lähtee vähän sitä nauttii sinne. Tässä on tämmönen poppoo kasassa. Ihan tota... Niin. Lähdetään kattoo. Onpa laiskan näköinen kissa. Koitetaan nyt hyvää menometaa. Läski. Me olemme perillä. Ja sitten ollaan saavuttu Kutalle. Oikein hyvää päivää. Meikä on pakko sanoa nyt tähän alkuun heti, että tämmönen pikku avautuminen. Mulla meni nää videokuvasommat aivan niinku läskiksi tossa justiin. Eka päivänä kun täällä olin, niin menin Django sukelta ja oli semmonen pikku videoprojekti siinä alla. Laitoin GoPron päähän ja siis lähetti surffaa ja sukelta. Laitoin GoPron päähän ja lähetti heti eka aaltoille ottaa kiinni. Ja sitten kun mäkin nousin sieltä, niin yhtäkkiä se ei ollut enää mäkin päässä tottakai. Et sinne se meni sitten ja tota, niin... Vähän tyssähti siihen saman tien. Ostin mä uuden GoPron nyt saman tien, että pääsee taas sukeltelemaan. Mutta eilen tultiin takaisin tänne Kutalle. Teki mieli vähän bailaamaan ja muutenkin tää on tota... Onhan tää hieno mesta, ei sitä ylipääse, että... Joo. Tämmöstä tänään ja... Tänään taas Sky Garden, niin kyllä se on hieno mesta siis ihmiselle, että siellä on se 7 € buffa ja kyllä siellä elämä loistaa ja täällä on meidän pooli tällainen niinku. On vaan elämä vaikeeta. Joona elämä on ilmeisesti vaikeeta, mutta on tää elämä hienoa ainakin tuota meikän mielestä silleen kuitenkin loppupuolella sitten. Eihän tässä niinku paljon miestä paina. Vähän on rapea olo, mutta kyllä tästä.